Hei arvoisat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Me käytiin Larin kanssa tsekkaamassa tää Sikario 2. Ja ennen kuin tykitellään kunnon arvostelu, jossa me avataan kaikki meidän fiilikset, niin otetaan tämmöiset ensifiilikset leffasta. Eli me ollaan tosiaan kävelty ihan tuossa hetki sitten tuolta leffateatterista ulos. No Lari, kerrohan, mitä olit mieltä Sikario 2. No en ainakaan täysin pettynyt. Sanotaan silleen, että mä odotin jotain paljon pahempaa. Tai jotain löysä, siis löysä on väärä sana, mutta semmoista päälle liimattua. Amerikkalaista jatko-osaa. Niin, sitä mä odotin. Sitä se ei ollut. Ja se, että mä kävelin tuolta ulos silleen, että vau, kannatti käyttää tähän aikaa, niin se kertoo jo paljon. Juu, kyllä. Elikkä itselläni odotukset oli silleen, sanotaan nyt näin, että varovaisen optimistiset, eli traileri näytti tosi hyvältä, mutta siis mulla oli vähän semmoinen fiilis tästä Sikario 2, että onkohan tää, tiedätkö, mikä käy just nimenomaan Matrixeille ja vastaaville niin kuin leffoille, tai joku John Wick, että sehän oli hyvä. No siis John Wick 1 oli tosi hyvä, mutta kakkonen siis oli täysin sama. Mä en tykännyt niin paljon kakkosesta, mutta siis mä tarkoitan sitä, että tiedätkö, niin kun otetaan joku stunt-koordinaattori tai vastaava silleen, että hei, sä hoidit hyvin tässä ykkösessä hommassa, ohjapas toi kakkonen. Niin. Ja sitten niin kun, tiedätkö, että toiminta ja tämmönen ehkä toimii yhtä hyvin, mutta sitten taas et huomaa sen leffan lopputuloksesta, että siinä ei ole ollut oikea ohjaaja niin sanotusti tekemässä. Dialogi kärsii niin paljon. Ja siis tää oli muuten itse asiassa, joo, Sikario 2, dialogi oli hyvin kirjoitettu. Oli, nautin. Todella, joo, nautin. Ehdottomasti. Siinä oltiin mietitty realiteetteja ja siinä oltiin mietitty tunteita ja siinä oli mietitty kyllä kaikki oikeastaan aika hyvin loppuun saakka. Et tavallaan se kaikki paska fiilis, mitä tosta tuli, ja sitä tuli myös sitäkin, niin, mutta se ei johtunut niinku tarinankerronnasta ollenkaan, että se oli ehkä enemmänkin itse tarinasta. Niin, nimenomaan itse tarinasta. Eli tosiaan niin kun, tää on aika semmonen tyylillisesti ja tasollisesti jatkaa hyvin niin kun Sikario 1 tarinaa, eli samoilla tunnelmilla mennään ja no, Josh Brolin ja Benicio del Toro, aina mahtavia näyttelijöitä, vetävät kyllä todella hyvin niin kuin roolinsa. Kyllä. Ja dikkasin kyllä niin kuin leffasta paljon. Ja siis tää tuntui just siltä, että okei, että jos mä katsoisin tän heti Sikario 1 perään, niin ei tässä niin kuin tulisi tavallaan silleen, että halpa jatko-osa. Ei todellakaan tullut sitä fiilistä. Kyllä mä niinku, sit kun kaikki on sanottu ja sit kun te olette mennyt katsoa sen version, missä on kaikki bloopersit sun muut, niin silti mä sanoin, että kannattaa käydä tsiikaa. Joo, kyllä. Onko sulla jotain pahaa sanottavaa tästä leffasta? Älä spoilaa kuitenkaan, mutta mä olisin miettinyt lopun toisin. Kyllä, loppuratkaisu tai se mikä niin kuin lopun twistit, on vähän semmosia periamerikkalaisia. Elikkä siinä katsojalta jossain vaiheessa vedetään matto alta, mutta sitten niin kuin leffan tekijät itse menevät sössimään hienot ratkaisunsa. Joo. Tavallaan niin kuin silleen, että hei, tehdään tää silleen, että meillä on munaa. Mutta sitten jossain vaiheessa joku raha ei ole tullut sanoa, että hei, ei me voida jättää tätä tähän. niin, että nyt se on tullut ja leikannut ne munat pois. Mutta joo, siis kaiken kaikkiaan oikein hyvä jatko-osa. Oli loistava jatko-osa. Ei ihan niinku Terminator 2, mutta ei todellakaan, mutta siis ei kuitenkaan niinku hämärästä aamunkoittoon 2. Ei todellakaan, luoja kiitos. Mut joo. Mut me katsoa. Käykää katsomassa, ja itse asiassa seuraava video, joka tulee täältä meikäläisen kanavalta, niin on sitten Sikario 2 tämä pitkä arvostelu, jossa me ruoditaan sitten spoilereiden kanssa, kyllä, tämä leffa. Yes. Ensi kertaa.